Anneli, tosi hyvä. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja ihanaa ystävänpäiväviikkoa kaikille. Ja ystävänpäivän kunniaksi me tehdään Astran ja sen ystävän Kailan kanssa, kuka on meidän hoidossa, Astra vs. Kaila haaste. Ja eka haaste näkee nuola ja äidin naamaa. Okei, okay, tästä tulee tosi hauskaa. Sitten mennään. Eli nyt eka haaste on, että kumpi istuu eka. Ja huomatkaa, että siis Kaila on 4 kuukautta ja Astra on 1,5 vuotta. Eli Astra on silleen vähän etua tässä, kun se on ollut planeetalla kauan. Yeah. Mutta kyllä Kaila on varmaan ihan nyt lahjaksi. Astra, kerro tänne! Astra! Hei, koirat! Tulkaa! Mitä te löysit? Okei. Okay. Kaila! Tule! Kaila, tule! Okei. Okay. Istu! Istu! Hyvä, okay. Astra! Astra voitti! Jee! Kaila, istu! Kaila, istu! Hyvä, nyt molemmat istu! Mutta Astra ei ole oikein tämän kierroksen ihan vähän nopeammin, joten Astra voitti tämän kierroksen. Okei, nyt me tehdään luoksettelu! Kyllä, eli koirat ottaa tässä, mennään tonne ja katsotaan, kumpi tulee meidän luonnonteilijä. Odottaa. Meni yhtä nopeasti, mutta Kaila oli tosi energinen. Koska Kailalla on pikku jalat, niin se käytettiin niin nopeasti, että se oli jo päässyt. Kaila! Nyt molemmat voittivat. Nyt tulee seuraava haaste, eli kumpi menee maahan nopeammin. Testataan. Maahan. Hyvä, Astra! Astra, okei, Kaila, istu. Laitetaan sinkin maahan, istu. Yes. Hyvä. Maahan. Hyvä! Kaila, ne molemmat tässä hyvin, mutta Astra näköjään vei tässäkin voiton. Oho. Kaila, sä pystyt siihen tsemppaan. Istu. Yes, hyvä. Istu. Hyvä. Maahan. Hyvä, Kaila voitti! Kaila voitti hirveästä. Astra maahan. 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 Okei, eli nyt seuraavaan, kumpi pysyy kauemmin mielenhallinnassa. Kyllä, eli mielenhallinta on semmoista, mitä nämä molemmat koirat on oppinut. Eli laitetaan siis namuja meidän niinku kehon ympäristö, ne ei saa syödä niitä. Ja ne on molemmat labiksin, tää on niille tosi vaikeaa, koska ne rakastaa ruokaa. Okei. Sopii hyvin perheeseen. Okei. Eka. Kaila, odota, odota. Hei, jätä. Kaila. Mä ehkä tiedän jo, kun voittaa tän haasteen. Mä vetin kerran Astralle, ja sitten Astra vähän niin kuin veti Kailalle, mutta meidän äiti vähän niin kuin suketti. Kyllä. Kaila on tehnyt tämän kerran sille, että se on tai pari kertaa, että se on niin kyllä se varmasti. Mä laitan vielä sydämen tähän, koska nyt on sydän. Eikö nyt on ystävän siis ystävänpäivän viikko. Astra pysyy niin paikallaan ja Kaila laittaa sydämen tähän. Okei. Astra voitti. Okei, okay, Astra voitti. Kaila ei oikein kestänyt sitä houkutusta, mikä oli koiran namut. Okay, Astra edelleen menee. Mä oon kerran tehnyt Astralle sille, että Astra hienosti voitti. Ja se osaa pysyä tosi hyvin paikoillaan. Mä oon Mä oon kerran tehnyt silleen, että siis mä laitoin Astran kokonaan namuihin. Niin mä muistan sen. Ja se pysyi siinä. Täällä koiralla on just enemmän namuja kuin karvaa sitten. Ja sitten. Hyvä Astra mustukka. Siis Astra nyt voitti tän haasteen. Se on ihan superhyvä koira. Niin se vieläkin pysyy ihan paikoillaan, että tuskin räpöitä. Kyllä. Mun nyt annetaan näille molemmille nämä namut. Ja siis tän koko haasteen voitti myös Astra! Kaila sai 1 pisteen ja Astra sai 3. Kyllä. Mutta ei se haittaa. Kaila on paljon pienempi ja silloin vielä opittavaa. Mutta sitten kyllä Kailakin oppii varmasti kaiken. Jep.
Jei. Oikas tää oli ihan haluu kuolla, kun tää on... Jei. Anna tänne mun sulla. Ole hyvä, hyvä tinti. Onneks olkoon, kun sä voi miten saada. Aina sunkin meni. Mä meni tosi hyvä. Aina astro. Ja tää oli oikeesti tosi hauska haaste tehdä ja me ollaan ennen tehty tää tyyppistä koirahaastevideoa. Joten peukuttakaa tää video ja saatte lisää tämmösiä koirienkaan videoita. Ja kiitos tosi paljon, että katsoitte tän videon. Ja seuratkaa meitä Instassa. Ja myös tilatkaa meidän kanavan, jos teille tilanne ja kertokaa kaikille kavereille. Ja seuratkaa myös mua Instassa ja TikTokissa. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Moikka!